No niin, morjesta vaan kaikille. Aika jakaa palkinnot. Mä järjestelin nää äsken nätisti tähän, nyt nää lenti jo hevon kuuseen. Niin, aika jakaa palkinnot ja elikkä niinku varmaan jo tiedättekin, ainakin osa porukasta tietää, niin virallisen mittauspaperin mukaan meidän virallinen teholukema, DIN normin mukainen moottorin teholukema on 205,9 hevosvoimaa. Ja sillä lukemalla sitten ruvetaan jakaa näitä palkintoja, jotka on Motonetin lahjakortteja on 50 euron lahjakortteja on 3 kappaletta. Ja Pemu Expertti lahjoitti nämä Motonetin lahjakortit tähän palkinnoksi. Käykää tsekkaamassa Pemu Expertti YouTube-kanavalta ja laittakaa tilaukseenkin niin tuota kanava sieltä. Niin, kiitokset Pemu Expertille näistä. Ja sitten Mikkelin Gigantti lahjoitti meille tähän jaettavaksi 10 000 milliampeerin Redmi Powerpankki, eli tämmönen virtapankki. Ja sitten myöskin Xiaomin tuotteita on nämä molemmat, tämä Powerpankki ja sitten nämä langattomat korvakuulokkeet on myöskin Xiaomin tuotteita. Nämä on Mikkelin Gigantti lahjoittanut meille tähän kilpailuun jaettavaksi. Ja sitten vielä voittajalle lähtee S-lahjakortti 50 euron arvone. Ja voittajalle tietenkin lähtee tämä valtava hieno valkoinen pipo, jossa on tuommoinen ladan kuva sitten. Ja tosiaan yksi ainoa oikea vastaus oli, ja Alfaman semmonen 205,9 on sillä ollut vastaus ja se voittaa pääpalkinnon. Eli noin Gigantin tuotteet, Pipo, S-ryhmän lahjakortti ja yksi Motonetin lahjakortti lähtee Alfamanille. Ja sitten meillä on tässä näitä muita veikkauksia ollut. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 muuta, jotka on niinku 0,1 hevosvoiman päässä sitten tuosta oikeasta vastauksesta ollut. Eli tosiaan näitä vastauksia, kun mä kirjoitin nää Exceliin ja tulostin, niin näitä on 29 sivua näitä arvauksia. Et näitä oli kyllä aika paljon ja hyvä, ettei 0,1 hevosvoiman välein ollut pommitettu tämä arvauslista. Niin. Näitä kesken arvotaan sitten nämä kaksi lahjakorttia. Ja tehdään sillä tavalla tämä homma, että lyön suliini. 206 heppaa arvannut. Rauli Sandberg 206 heppaa arvannut. Ville Kohvakka 206 heppaa arvannut. Ari Karppinen 206 arvannut, JT 206, Teemu Paltola 205,8, Teemu 206 ja Esa Julkunen 206. Laitetaan nämä tuohon ja mulla onkin tuossa Onnetar paikalla, niin katsotaan, jos se poimii meille kaksi nimeä täältä sitten, niin tästä näin. Tervetuloa viralliseen lohdutuspalkintojen jakotilaisuuteen. Sattumanvaraisessa järjestyksessä arvomme. No niin, kaksi poimit sieltä. Oma nimi. Ei siellä sinun nimeä ole. Miksi ei ole? Mikä sieltä tuli? JT. Okei. Ja vielä toinen. Oma nimi. No ei siellä ole vieläkään. Miksi? Mä en saa palkkaa tästä. Teemu Paltola. Eli siinä on nyt sitten seuraavat lahjakorttia saajat. Kiitti, hei, mä laitan laskun perästä. No niin, heippa. Teemu Paltola ja JT. No niin, eli sellainen
sellainen homma oli tämä nyt ja mä koitan tässä tämän viikon aikana saada nämä palkinnot lähtemään eteenpäin, niin kiitoksia mahdottomasti kaikille osallistujille. Näitä oli yli 1500 arvausta. Ja tää teetätti kyllä pikkusen meikäläisille töitä tää, että mä sain niinku nää kirjoitettua tonne Excelille, ja sitten Excelihän osaa hienosti laittaa ne semmoiseen suuruusjärjestykseen, niin se helpotti tätä hommaa sitten tässä vaiheessa vähän. Mutta tää arvonta oli nyt tässä, ja voittajat on nyt selville, ja laitetaan noin voitot tulemaan postin välityksellä, kunhan mä saan näihin henkilöihin yhteyden, ja päästään sitten jatkamaan taas seuraavilla videoilla uusia projekteja. Kiitos seuraamisesta ja morjens!